Mediassa esitettyjen faktojen kyseenalaistaminen on jatkossa kiellettyä. Television, radion ja lehtien välityksellä saatavien uutisten ja muiden tietojen kaikenlainen epäily ja kyseenalaistaminen on saanut hälyttävän suuret mittasuhteet kaikkialla maailmassa. Uhkaan puuttuminen lainsäädännöllä on nähty viimeisenä ja ankarana keinona, mutta se otettiin silti käyttöön varhaisessa vaiheessa. Asiantuntijat ovat tyytyväisiä ratkaisuun. No oli jo korkea aika puuttua tällaiseen pelleilyyn ja kapinointiin. Uuden lain valvontaan aiotaan panostaa ennätyssuuri osa poliisin määrärahoista. Kansalaisia kehotetaan kuitenkin olemaan tarkkana uusien rikollisten pysäyttämisessä. Rikollisen voi tunnistaa helposti esimerkiksi silmien pyörittelystä tai tirskumisesta uutislähetysten aikana. Heti vaan puhelu ilminantolinjalle ja poliisi hoitaa kyllä loput. Kaikki partaan naurajat ja sen sellaiset silmänpyörittelijät, niin selliin ja kaltereiden taakse vaan. Uutisankkurit suhtautuvat muutokseen myönteisesti ja toivottavat kaikille hyviä ja puhtaita ajatuksia. Hallitus viimeistelee parhaillaan lakiesitystä terveellisen ruoan kieltämisestä. Asiantuntijat ovat olleet huolissaan, että terveellisen ruoan syöminen ja liikkuminen saattavat vähentää oikeiden lääkkeiden syöntiä huomattavasti. Oikeat lääkkeethän ovat tunnetusti tie terveyteen. Ostoskeskuksen vieressä on valtava valmisruokien tehdas. Jättimäinen laitos, jossa kaikenlainen kuvaaminen on ehdottomasti kielletty. Tiedämme kuitenkin, että kemikaalien ja teollisten lisäaineiden avulla tuotteiden valmistusaikaa on lyhennetty, raaka-aineiden kulutus ja kustannus on pudotettu minimiin ja mitä tärkeintä, tuotteiden hyllyikää kaupassa on lisätty moninkertaiseksi verrattuna alkuperäiseen aitoon vaihtoehtoon. Tuntijat varoittavat, että Suomeen saattaa iskeä kuluvan vuoden aikana yli 20 erilaista eri eläinlajin mukaan nimettyä influenssaa. Ensimmäisenä iskevät katkarapuinfluenssa sekä liito-orava-influenssa sekä lohinuha. Kansalaisia suositellaan ottamaan jokaista varten erillisen rokotteen tai rokotesarjan. Tautien iskemisjärjestys on vielä hieman epäselvä. Se riippuu muun muassa lääketehtaan tuotantoaikatauluista, mutta tärkeintä on ottaa mahdollisimman monta rokotetta mahdollisimman nopeasti eri kehon osiin. Muun muassa tänne, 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 tänne,